bändi lähti käyntiin. Se oli kauan sitten. Ei ollut muuta parempaa tekemistä kuin ruveta soittamaan. Niin. Siitähän se lähti ja ekaa kerran oli Länsipuistossa. No sitten... Niin. Tulee kesällä 3 vuotta. Joo. Tää kokoonpano on sama, että siitä lähtien vaikuttaa sinä. Joo. Joo. Niin. Joo, se on ollut runsas vuoden mukana. Romani isoveli oli mukana alusta alkaen. Koskettimia ja kitaraa ja tulee. Jees. Pojat oli kyllä kovasti tällä blues-linjalla ensin, mutta kyllä vähän mennyt raaemmaksi nyt. Sitten kun tämä tuli mukaan, niin linja vieläkin, meni. Mä olisin kyllä vieläkin blues-linjalla. Joo, kai. Niin, tässä puuttuu nyt pari kameria tänään. Alavetiläistä. Alavetilipujat, niitä ei ollenkaan otettu mukaan tänään. Reservaatissa oli ovet kiinni. Joo, ne ei pääse ollenkaan alavetelistä näin torstailla, niin ei päästetä ollenkaan. Mitäs kaverten on nimetty? Stomach. Stomach. Sitten meillä on... Stomach Sherman. Uncle Hagnes ja Axel Lightning. Axel Kiste. Never strikes twice in the same place. Sitten on nää riippa ja... Was our man's green door, she's dead. Start the talking, feel the limits gonna blow. Somebody break up the steel by hand, somebody got to go. She borrowed some money from the butcher shop. He hailed his horse, he can't stop. Send me baby, dilute love. Get one of her. Saataisiin sen verran kaikiksi, että uskaltaisiin satsata vähän rahaa ja tehdä älppäri. Mm. Saisi rahaa ensin. Joo. No maallisen. Kyllä me rahaa liian. Myy Akselin rummut. Joo. On kiva soittaa. On se kiva. Silloin kun kaikki sattuu niin kuin tulee paikalle, niin silloin se on erittäin kivaa. Meillä on sattunut sellaisia kertoja kanssa, että pojat on jäänyt kotia nämä kitaristit. Me ollaan oltu keikalla kaikki kamat valmiina ja se on mennyt Rio hommaksi sitten. Joo. Homma toimii. Kaksi miestä
tai istuu ja seisoo samalla pihalla 2 tuntia, kumpikaan ei löyä toisiaan. Sillä lailla voi kuvailla näitä alavetelin sankareita. Alavetelissä voi käydä niin. Talvisin niin on aina kans se probleema, että kun aurinkokello ei toimi, niin silloin ei pojatkaan toimi. Aina myöhässä. Alavetelissä kello on 2 tuntia jäljessä. No Greenwich Mean Time. No kyllähän täällä bändejä löytyy. Joo. Lisää soittamista vaan. Joo, lisää soittamista. Keikkoja ehdottomasti. Kämppäongelma ei ollut niin missään vaiheessa. Aina ollut hyvä kämppä joku kotona. Tai sillä tavalla on saanut ihan omassa raavassa olla. Ja ei ole niin tarvinnut ajatella sitä, että missä soittaa. Ja mä sanoin, että Pietasaarissa on hommat paremmin järjestetty kyllä niiden kannalta, jolla ei ole. Koska siellähän on, niillä on tää vanha satamakonttori, jossa on ne 5-6 bändiä, jolla on harjoitustilat siellä. Mutta siellähän on siinä mielessä. Nää vois laittaa ton vanhan lyskan vaikka harjoituspaikaksi. Nuorisotilat ja konserttisali ja kaikkia muuta. Hagströmin vanha tehas, siinä olisi hyvä konserttisali. Nythän nykyään kaikki nämä tilaisuudet niin järjestetään aina kapakassa melkein, niin vähän ne pääsee. Pikku tai pienemmät ihmiset ei pääse kuuntelemaan. Se on aina ikärajaa sitten. Siinähän se on suuri ongelma. Vanhemmat järkkäreiksi vaan, ettei kukaan tapa toisiaan siinä. Se siinä on varmaan, se siinä on vaikea nuoremmilla bändillä, että saa keikkoja. Se on vaikea, se ei ole mitään helppoa, se ei ole montaa keikkaa, ne on sitten jotain tämmösiä yhteiskeikkoja muiden kanssa ja muuta. Ja ne on semmoista, mitä ne on siinä. Kokkola on oma Ronnie Scott. Se on se, että kukaan uskaltaa lähteä pyörittämään. Mitä laikamoinen huimopääkin. Se voi onnistua, jos se hyvin lähtee, mutta niin siinä on kans yhtä suuri riski, että se romahtaa heti. Kyllä varmaan, jos joku lähtisi sellaista aloittaa, niin bändit olisi vähän näin niin kuin talkohengessä mukana. Ilman muuta, joo. Tämä se homma saisi pyöriä. Joo, ilman muuta. Looking for something to gossip about. You're going round from door to door, shooting your mouth about the things you don't know. Neighbor, neighbor, don't you worry what goes on in my house. Neighbor, neighbor, don't you worry how I treat my wife. Everybody, we fuss and fight every night. You cause me trouble, it's your trouble too. Someday some bad's gonna happen to you. Neighbor, neighbor, don't you worry what goes on in my house.
sovituksia, mutta kyllä ne on aina biisejä. Muut tekee niin paljon niin, parempia joo. kappaleita. On niin paljon hyviä vanhoja biisejä, että on. Niin. En tiedä, onko mitään, niin kuin, tai ainakaan meillä ei kenelläkään ole mitään tarvetta ruveta tekemään mitään uusia, eikä omiakaan biisejä. Ei se ole mikään häpeä soittaa toisten kappaleita tai vanhoja biisejä. No monet niissä kappaleista, niin täytyy sanoa melkein, että niin kuin joku vanha John Lee Hookerin kappale, niin siitäkin voi olla niin kuin 100 versiota. Ja se täytyy vaan niin kuin tunnelman mukaan soittaa niin kuin se tuntuu. Niinhän se me, pitää olla. Se varmaan yleisökin on huomannut, että meillä on paljon tällaista, että nyt. Meillä on niin kuin ne, niin kuin, siinä lukee John Lee Hookerin levykannessa, että you got to listen to what the man says. Don't count no bars. Sehän siinä on. Tuo on meilläkin sattunut sellaista, että alusta on lähdetty jotain kappaletta soittamaan, esimerkiksi joku Sweet Home Chicago, ja sit se on loppunut Crossroadsiin tai jokain muu. Se on ihan niinku lähtenyt flippaan sitten keskeltä jostain. Mun mielestä se on kaikista hienointa se, että ei tarvitse keskittyä siihen itse soittamiseen niin mielettömästi. Että joka juttua tarvitse miettiä, että mihin nyt lyö ja mitä seuraavaksi, että mihin tulee breikki ja mitä se on. Semmoista, että onko voi soitella ja katsoa yleisöä niin, samalla. Ja onko huulipuna kohdalla ja joo. Ei mikään kosmeettinen. Semmoista rentoa meininkiä. Siinä voi seurata yleisöä samalla, kun soittelee. Ja niin, se siinä on meissä mukava. Ja musta tuntuu ainakin, että niin porukka tykkää, kun ne tunnistaa jotain vanhoja kappaleita, semmosia, joita ne joskus aikoinaan on kuunnellut, niin semmonen menee hyvin kotiin. Ne tuntuu, että hei, tämähän on ollut kova joskus aikoinaan. Sillä tavalla. Ja sekin on niinku tärkeetä, että joku tulee kysyä, että hei, soittakaa joku Hurrikaanisin kappale, niin ei se on niinku niin tärkeetä, että jos siinä on niinku joka sana kohdalla vaan, kun ne tunnistaa sen. Kertasäkeistö on oikea ainakin, niin silloin siellä on niinku kädet pystyssä näin. Näin se pitää olla. Jotain nättiä. Jotain nättiä. Niin. Se. Sano sano. Rockbonilla on aina 30 tonnia taskussa. Suostaa jotain nastaa. Jos. Mä näen jotain mielenkiintoista, niin mä ostan se heti. Toisaalta joku kysyi niinku meidän ekonomista tilannetta, niin se on 40-50 000 opintolainaa eikä rikkaita sukulaisia. Mutta hauskaa meillä on. Sehän se siinä bluesissa on. Joo. Että vaikka me kyselin nämä oppilaat koulussa, että mikä se blues on, niin mä sanoin, että se on bluesia, kun sulla on resunen kupla ja sä ajat ylämäkeä, sulla on kauhea koti-ikävä, pitäis päästä vessaan ja sä oot 100 kilsaa kotoa ja auto laukee. Se on bluesia. Ja kuitenkin nauretaan vaan ja ruvetaan liftaamaan, se on bluesia. Mutta kitara soi. Kitara soi. When a man. Can't keep his mind on nothing else. He'll change the world for a good thing is found. If she's bad, he can't see it, 'cause she can do no wrong. His loving eyes can never see. When a man loves a woman, deep down in his soul, she can bring him such misery. If she plays him for a fool, he's always the last one to know. His loving eyes can never see. When this man loves his woman, he'll do anything
Loves his wife.